Kuten videon alusta näkyykin, tuli käytyä City Marketissa ja sieltä tarttui mukaan tää söpöliini, koska oli ihan pakko ostaa. Ja täällä on magneetti nenässä, hännässä ja korvissa. Eli täällä sekä täällä. Jos mulla olisi toinen kani, niin ne voisi vaikka pussalla. Mutta ei ole. On tosiaan vaan tää yksi. Ja kuten näkyy, ne magneetit ottaa hyvin yhteen. Mut joo, tosiaan mä unohdin, mitä mun piti sanoa. Mut tämmönen se tuli ostettua. Ja tekis mieli ostaa toinenkin jossain vaiheessa. Täytyy katsoa, jos mä ostan. Korvat meni.